meidän edellisen sekä tulevan levyn väliin, että sanoit jotain pitäisi keksiä, että saadaan väliin taas paperille. Ja varsinkin nyt tätä ennen tätä tulevaa Euroopan kiertuessa. Ja kun meillä on mitään uusia biisejä valmiina, niin piti vähän keksiä, vähän soveltaa, improvisoida. Itse en ole suuri live-levyjen ystävä, niin vähän karsistin sitä ideaa alun perin, että mitään live-levyä perillistäkään ei ole kuin se 3 vuotta, 4 vuotta aikaa. Mutta sitten päädyttiin tällaiseen ratkaisuun, että tehdään live-EP kaikilla mausteilla. Eli siellä nyt on bonustrackia ja yksi ennen julkaisematon demobiisi ja kaikki meidän uudet promovideot ja semmoinen 40 minuuttia pitkä dokumentti. Se on itse asiassa aika hauska pakkas, mutta sen julkaisu ei minulle henkilökohtaisesti ole sillä tavalla sydämen asia, että minä olen ollut millään tavalla mukana siinä miksauksessa enkä kansitaiteessa ja tälleen. Mutta ihan mukava pikku julkaisu ei siinä mitään. Onko mitään uutta materiaalia